Okei, morjesta vaan katsojille. Elikkäs nyt on tullut Agarion uusi päivitys ja mä ajattelin vähän kuvailla sitä. Elikkäs mun pallon nimi on Kossu ja nyt lähdetään liikkeelle. Mä oon tämmönen hieno banaanipallo, tosi... noni. Tää alkaa hyvin, tää alkaa erittäin loistavasti. Hieno. Oe. Damn. No niin, syö. Anna mennä. Joo, toi punainen pallo oli erittäin kiltti. Se tajus, että siellä on suosittu YouTubea ja kuvaamassa, niin lahjoitetaan. Oho, vähän lagaa. Syö toi punainen pallo. Mä en viitti sitä splitata, kun mä en varmaan ole ihan tarpeeksi iso siihen hommaan. Siellä on jalkapallo. Siinä on pallo. Ei. Voi jumalauta. Noni. Ei. Vittu. No niin. Boom! Mä oon kyllä tässä niin hyvä vaan. Ei voi mitään. Kaikille tulee niin paha mieli, kun mä vaan rektaan niitä täällä. Voi perkele! Voi saatana. En kyllä. No niin, mennään uudestaan. Kossu lähtee liikenteeseen. Eka syödään ihan pikkuruisia palloja. Mitä? Ai, tässä on tää seinä vastas. Joo. Hei, siellä. Syö. No niin, ensimmäinen... Oho, Kyllä aika hyvä pitää olla, että pääsee tuommoisesta välistä menemään, mutta mä nyt on paras kaikessa. Niin, minkäs teet? Okei, tää on nyt 2 minuuttia kestänyt tää jakso. Katsotaan nyt kauan mä jaksan kuvata. Massa on 6,9. Tämä ei voi olla sattumaa, ei oo enää. No niin. No niin, syö. Splitta. Oi, get wrecked, paskahousu. Toi nyt jäi jahtaamaan mua tonne, mut... Vittu, mä oon iso. Mä oon jo 14. Nyt menee hyvin. 3 minuuttia kuvattu. Tästä tulee kyllä hyvä. Hyvä tulee. Splitta oe. Voi vittu! Voi perkele! Tuliko sieltä joku saatana ryssä syömään mun perkele? Voi jumalauta. Kai mä vielä kerran mene. No niin. Nyt vois päästä ykköseksi jo pikkuhiljaa. 14 on nyt parhaimmiksi, mä oon vissiin päässyt. En oo varma. Syö toi. No ei sitten. Syö. Sä saat senkin. Ei jumalauta. Juu, en mä lähde noin ei. Nope. Älä splittaa. Tehdään harhautusliike. Noin. Tää on kyllä melkoista. No niin. Noi sä syöt tosta noi pikkukivekset. No niin. Jahtaat vaan niitä. Jahtaa. Anna mennä. Hui. Moro. Mä lähden nyt. Noniin, syö se. Oe! Damn skills. Wow! Mä oon liian hyvä tässä. Split up. Ei. Säilyin ehjänä. Sä et syö mua. Mennään piiloon. Ei onnistu. Onnistuhan se. No niin. Seuraava uhri. Ui. Älä mitään yritä. Perkele. Mä oon arvostettu YouTubettaja ja niin aktiivinen videoiden tekijä, että mua ei saa syödä.
No niin. Älä lähde mihinkään. Ei vittu! Saatana mikä mulkku. No niin. Nyt sä syöt sen. Oe! Get wrecked. No niin. Ui! Nyt ei mene hyvin. Nyt lagaa. No niin. Se siitä lagimyrskystä. Voi paska. No niin, ihan rauhassa. Ei. Ei Sähän et syö mua. Sähän et jumalauta syö mua. Ei. Älä tee sitä. Hyvä. Ihan rauhassa. No niin, yhdisty. Noin, hyvä. Pitäisikö ottaa toi tosta? En mä saanut sitä sitten. No niin, et liiku mihinkään sinä sininen pallo. Oe, damn. Rankkaa olla paras. Mä oon jo 6 minuuttia kuvannut ja Turkki lähtee siitä. Sori turkkilainen, mä tuosta... Voi vittu! Mä olin just sanomassa tolle turkkilaiselle, että mä menen ostaan siltä kebappia joku päivä, mutta emme. Saatana. Joo, mutta eiköhän tää video ole tässä. Moro!